Morjesta, se on perjantai taas ja viikko ja viikon uutisanti on ollut jälleen monipuolista. Kyllä, nyt on jälleen kerran aika kerrata kymppiluokalla. Meidän mielestä kiinnostavimmat uutisotsikot. Huomasin muuten tuossa, kun kävin hakemassa näitä uusimpia lehtiä, niin tämä oli myös tullut aivan upo uusi Ilta-Sanomien tämmöinen, missä lukee Aira Samulin kannessa. Vain yksi TTK, jolta on jäänyt väliin, joo. Se oli aivan ihana. Se oli silloin, kun sinä sait torttua. Tai siis tarkoitan, että oltiin tehty ihana torttu ja sitten se ilta jatkuu ja sitten heräsi. Joo, tein puuta. Sitten heräsi. Voit koittaa uudelleen hyrsyllä mutkaa tuosta. Tämä koko perheen ohjelma. Tai oli. Niin oli. Tämä oli, joo. Tässä tulee näitä paljastuksia. Voi muuten paljastaa sinulle, jos haluat. No niin, paljon. Niin. Joo, Airakin on päässyt. Meillä on nimittäin pakko mennä mun mielestä ensimmäiseen otsikkoon. Aha, okei, okay, joo, sä et niin jaksanut puhua tästä asiasta sen enempää ollenkaan. Joo, mennään. Elikkä mennään ei vain Suomen, vaan maailman hauskimman miehen, eli Ismo Leikolan pakeille. Joo, kansainvälinen merkittävä uutinen, mutta meinas mennä täällä Suomessa ihan kokonaan ohi tällä viikolla. Meinas mennä. Onneksi meillä kymppiluokalla on nohevaa ulkomaan toimitusta sekä kaksi nohevaa Instagramin käyttäjät, jotka huomasivat, että Ismolla oli tuolla Lontoossa O2-areenalla jumalattoman iso keikka. Hän oli siis esiintymässä tämän Iglesias. Gabriel Iglesias. Mutta ei, onkohan näin laulaja Iglesiakselle mitään sukua? Voi olla. Olisiko veli? Veli, puoli. Niin, siis mieletön areena. Joo. O2-areena ja heippa, minä tulin jo tänne, moi! Joo, minä olen tässä, minä olen Ismo, heippa! Mä kuulin, että sä koitit siellä areenalla jotain vitsiä myös suomeksi, mutta se ei ilmeisesti ihan toimi. Joo, no joo, no niin, minä yritin vitsiä suomeksi. Kun ajattelin, että I speak so many words in English, couple of words in Finnish, ja sanoin yleisölle, että nyt ollaan täällä O2:ssa, huomenna tänne tulee U2, illalla katsotaan telkkarista pikkukakkonen, ja sen jälkeen maistuukin iso kolmonen. Joo, yllätys oli, että ihmiset oli ihan hiljaa. Kukaan ei nauranut, niin minä sanoin, että on se nyt kumma, että opetelkaa nyt pari sanaa edes suomea ensi kerraksi. Joo, näin minä sanoin. No niin, minä olin Ismo, heippa, hei, hei. Kiitos Ismolle. Minä lähden taputtelemaan mahaa. Kiitos Ismo. Kiitos. Moi moi. Heippa, minä olin Ismo, heippa. Minä olet edelleen. Edelleen olen. Ei ole mikkiä. Mikki puuttuu. Kiitos Ismo, koska nyt me mennään Lontoosta kanali yli Pariisiin. Pariisiin ja niin mennään siinä kanalin ali varmaan tällä kertaa, koska ainakin jutusta päätellen me mennään niin riman ali, että mennään sillä luotijunalla Pariisiin. Ja siellähän oli sitten muotiviikot. Joo. Mitä siellä tapahtui? No siellähän oli paikalla, jos ketä, Victoria Beckham, Kim Kardashian ja kumppanit, mutta mikä yllättävintä, niin mediat tietää kertoa, että paikalla oli myös melkoinen joukko verenhimoisia pikkujotököitä, nimittäin luteita. Totta. Ja ei tee mieli kyllä nyt lähteä Pariisiin ihan muutamaan viikkoon. Ei. Onneksi meidän ei tarvikkaa, koska meidän puolesta siellä vieraili fashionista ja TikTok-professori Sami Sykkö. Täällä ollaan aivan ihana. Voin sanoa sulle, kun Lefranssit, että niin. Suomessa lauletaan RAKAS. Tiedätkö tämä tapanikansan laulu? Tiedän, joo. Mutta kuule, kun minä sanon vaan, että siis PASKA, eli aivan kauheita nämä Victoria Beckhamin luonnossa, siis komea kundi, tämä Daavetti Beckham, David Beckham, aivan ihana, mutta siis nämä oli aivan hirveitä, siis aivan kauheita nämä Victorian luomukset. Ai, sä et tykännyt niistä vai sitten? Älä viitti kiusa mua, sit mä inhoisin, mä vihasin niitä. Siis tulispa leijona ja syöis mun kaulasta ja mun pään. Mä en haluaisi nähdä edes niitä hommia. Mut siis se, mikä mua ärsyttää ja harmittaa vielä enemmän, on nämä luteet. Ja etenkin se, että tää suomalainen lude, joka sinne on nyt rantautunut. Mikä? Siis tuliko nämä Suomesta nämä luteet vai? No ei missään nimessä. Ei.
Mä puhun nyt Sanna Marinista. Siis sellainen linssilude. Siellä se vaan kuule pyörii koko ajan. Siis voi niin harmittaa tää tämmönen. Siis musta, siis... Voiko tää lutetaan, voiko tämmönen linssilude, voiko sekin tarttua? Voi. Siis mekin, on nyt, mekin ollaan kamera. Siis apua. Ja mulla on pakottava tarve ottaa meistä nyt selfie. Mulla siis, mulla on oma selfie-tikku ihan pystyssä, mutta otetaan silti no, niinku... Mä en laita sientä kameraa. Joo. Vaan nyt kato... aivan ihania kuvia meistä. Otetaan vielä yksi belfie. Tuota, takaa. Sulla ei ole housi. Ai, miten kiva. Ei ole Francille housia. Mun on pakko mennä lääkäri. Tää, joo, siis linssin luteus, se tarttuu. Sanna Marin, senkin tuntuu, että köriläs. Todellakin kannattaa mennä lääkäriin. Varsinkin apua, mä venin väärään kurkkuun. Sitä mä en voi tietää, mitä sä venit väärään kurkkuun. Huh. Toivottavasti nuo kuvat ei vaan vuoda mihinkään. Yllätys oli, että sulla ei ollut housia. Mä täysin vasta nyt tässä no kuva. Ei, no. Kauppi etenee ja vaatteet vähenee. Sehän on... Ja top 8, no niin. Eli 8. uutinen tältä viikolta. Frederik palasi parrasvaloihin. Iltalehdessäkö oli haastattelu, eikö ollut? Joo, jonkun verran ollut hiljaiseloa Frederikillä nyt tässä syksyn mittaan ja koko vuonnakin. En ollut hiljaiseloa. Päättynyt se hiljaiselo. Ja haastattelussa kerroit erästä juomasekoituksesta, joka on saanut sun pään sekaisin, mutta mitä sulle ylipäätään kuuluu? Siis näistäkin, pikuhuusi, isotisin näin oli, meni se väärin peritiskille, se olisi kussuviissu, mä sanoin, minä juon kyllä ihan kaikille, ja siis voi sanoa, ei Reetu ole tämän näköinen. Reetu on karvasempi. Anteeksi, mitä? Mä pikkuhousujen yliprofessori, mä haistan, että kirjakeinen on pikkuhousu. Kusuvissu. Kaikki suurimmat kännit ja biisit on tehty kännissä. Suurimmat kännit on tehty kännissä. Ja suurimmat biisit on tehty kännissä. Kusuvissu. Joo, ainoa mitä mä ymmärsin oli kossuvissu. Kossuvissu. Mieleksi ota kossuvissu vai? Oli se tilaus? Mä ajan meille. Kaksi kossuvissu. Ja Franssilais, kaksi kossuvissu. Kossuvissu. Kiitos Reetu. Tää oli arvokas vierailu. Mennään eteenpäin. Jos Frederik lähti baariin, niin Jari Saario palasi Suomeen. Joo. Hieno uutinen. Ja edellisen kerran, kun käsiteltiin soutaja Jaria, niin hän oli Skotlannin seudulla tulossa. Meni siis Atlantin yli edes takaisin. Ja silloin paljastettiin, että Jarin vene oli saanut uuden nimen. Selipaatti. Mutta tällä viikolla tulikin sitten ilmoitus, että Jarin soutumatka on nyt sitten päätöksessä ja näköjään Jari on jo saapunut, ehtinyt tänne kymppiluokan studioon. Terve Jari. Terve. On kyllä todella hienoa, että päässyt tänne Suomeen ja kaikki te seuraajat, kun olette seurannut ja kannustanut ja nyt sitten niin oli kiva pysähtyä vähän tuolla Saksanmaalla kuksimassa. Kuxhavenissa, niin se oli hieno pysäys, antoi paljon. Anteeksi, mitä? Siis no, pakko tässä on myöntää, että ei se turhasta, kun sen yli 180 päivää viettää siellä pienessä veneessä, niin en sitä ihan turhaa ristinyt selipaatiksi. Ja Saksan kun pääsin, niin oli pakko päästä Reeperbahnille. Otin hampurilaiselle hampuriin ja siellä tuli sitten kaikenlaista harrastettua ja niin kuin vanha merimiesten sanonta kuuluu, että kun Reeperbahn kutsuu, niin selipattia. Kiitos Jari Saario ja siis tervetuloa koti-Suomeen takaisin. Joo, kiitos. Todella hienoa olla täällä ja kaikille seuraajille. Tosi paljon kiitoksia, että hienoa olla täällä. Mahtavaa. Kiitos Jari. Voin kertoa, että täältähän löytyykin pipa. Mutta äkkiä sitä Saariosta saatiinkin mieto tänne, kun kerran Liposen korvahan, niin saa mämmin tuoksut ja maut siitä heti samantien. Voin kertoa teille kaikille, että seuraavaksi se on nimittäin mieltä Jussi pikkasen loukkaantunut, että Saario Jarilla on komeampi ja tuuheampi parita kuin mieltä Jussilla. Ja voin sanoa, että nyt lähdenkin tekemään Atlantin ylitystä suksilla. Kyllä. Kukaan ei ole hiihtänyt
Kukaan ei ole hiihtänenä vielä, kun olen vesisuksilla ympäri sieltä ja ylitte. Ja kierrän Amerikan ja tulen takaisin ja Rönlannin vielä sitä pohjoisen puolelta. Ja se on 3 suksella, kun lähtee liikenteeseen, niin se on nopea. Ja otin kuule Rans mieleen sellaisia, kun ollaan Ransujen asialla, niin sellaisen asian Rans otin teikäläiselle nimittäin tuota, niin selvä, että kun sen 350 ropiahan mämmiä vetäsee tuossa perjantai-iltana, niin lauantai-aamuna, kun lähtee Helsingistä, sitä on laanissa kuule puoleen väliin Atlanttia, kun antaa kuule niin sanotusti peränpöristä kunnolla, niin sinne kuule mennään aika nopeasti. No tai muuta kuin tervetuloa matkahan ja saari on palas, mutta mietaan lähti maailman ympäri vaelluksella. Ainakin Atlantin yli mennään. Suksilla Atlantin yli. Kyllä. Sitä ei moni yrittänyt, varmaan ihan syystä. Sua tapi olla, mutta minä lähden nyt mämmillä, jotta ollaan sitten lauantai-aamuna hyvässä iskussa. Joo, mä lupaan tulla tsemppaamaan sua. No tää on hienoa. Se on hienoa kuulla, kun on nuorita veritä mukana, niin kyllä silloin lähden tähän vauhdilla kuulkahan. Ja sinne se... Nyt jo tunnen vauhdinkat. Joo, se näkyy noin. Mutta nyt ei mennä Atlantin yli vielä, vaan mennään... Kotlannin yli. Kotlannin yli ja heti sen jälkeen siellä odottaa kukaan kvanttitietokoneiden ihme maailma. Sauli Niinistö oli puhumassa, kun Suomeen on nyt sitten... siinä oli VTT ja sitten uusi startup-yhtiö, joka oli nimeltään... IQM. IQM. Niin kehittivät kvanttitietokoneen ja Sauli Niinistö oli siellä pitämässä sitten puhetta. Joo, ja tämähän on siis nyt jo toinen kvanttitietokone Suomessa. Mm-hmm. Joten otetaan studioon. Tervetuloa tasavallan presidentti Sauli Niinistö. Kiitos. Mukava olla täällä jälleen kerran. Pakko kysyä heti tähän kärkeen, että kuinka iloinen te olette presidenttinä siitä, että Suomessa on niin kehittynyt kvanttiala? Otetaan pieni korjaus, Frans. Kvantti lausutaan KV-antti. Mikä? KV-antti, eli kansainvälinen antti. Siitähän tässä on kyse. KV Antti. No, ymmärrän, että se voi hetken kestää. Annan pari esimerkkiä, jos sallit. Joo, no. Antti Kaikkonen, hyvinkin suomalainen Antti, entinen puolustusministeri, jopa Kanki Kaikkosenakin tunnettu kaveri. Puolustusministeri aikanaan hän kävi paljon Euroopassa, reissasi, oli hyvin kansainvälinen. Sai minulta hyväksynnän, hän on KV Antti. Antti Tuisku, asuu Espanjassa, hyvin kansainvälinen myös, KV Antti. Otetaan kolmas esimerkki, Antti Luusuoniemi. Mm-hmm. Olen seurannut tätä tosi-tv-sarjaa Sykettä ja huomannut, että niin sitä vain Antti pystyi näyttelijän koulutuksella valmistumaan myös lääkäriksi. Hyvin pätevä kaveri. Mm. Reissannut Euroopassa. Hän on KV Antti. KV Antti. Niin. Ja otetaan nyt vielä kirsikkana kakun päälle vaikka vanha ystäväni Antti Pihlakoski, entinen Suomen Urheiluliiton Sullin puheenjohtaja. Mm. Hän on hyvin kansainvälinen. Kiertänyt maailma monissa kisoissa. Ja tämän lisäksi jopa niin paljon, että häntä voisi kutsua jopa GS-antiksi, galaktiseksi antiksi. Mm. Hän otti koko galaksin haltuun. Hänellä oli tuolla Suomen Urheiluliitossa Sullissa projekti, jossa urheilijoita lähetettiin avaruuteen. Tuo projekti kantoi nimeä Sullikuu. Aivan varmasti. Kiitos. Se oli mukava projekti. Kiitos Sauli Niinistö. Jep, jep. Kiitos Sauli. Se oli varmaan aika pitkälti niin kuin... No itse asiassa, kun nyt puhuttiin vielä, niin ajattelin, on lyhenne KVG. Joo. Ja se taas on, tarkoittaa sitä, että katsopa nämä lisää näitä KV-antteja Googlesta. KVG. Kyllä, KVG. Kiitos Sauli Niinistö. Kvantti, KV-antti. Hei, otsikko numero 5. 5 käsitelty, 5 jäljellä, kestäkää mukana. Nimittäin TTK jatkaa nyt sitten parin vaihtoviikolla. Joo.
Kausi etenee ja nyt ollaan tullut siihen pisteeseen, ja kukapa voisikaan kommentoida tätä televisiomaailman ilmiötä paremmin kuin Jorma Uotinen. No niin, joo, voin sanoa kuule, että tunnelma jälleen täällä studiossa on sykkivä, sytyttävä, mehukas, maukas ja mehevä. Ja sanova, että perkele, Pernilla perkele. Niin, joo. Niin, oli hyvä tanssi muutama viikko sitten. Mutta siellä, täällä sinäkin, Frans, vaan olet. Yritit kymppikerhoa, mutta ootkin kymppiluokalla. No näin, välillä käy. Niin, mitkä, Jorma, on fiilikset? Teillä on nyt se pari vaihto viikko menossa. No joo, että fiilikset on se, että minäkin vaihdoin paria, nimittäin sukkaparia. Onko sulla ollut samat sukat pitkään jotenkin? About vuoden verran. Et silloin kun viimeksi oli pari vaihtoviikko, niin silloin vaihdoin viimeksi. Sen ehkä vähän jopa saattaa haistaa. Miten sitten varsinainen parin vaihto? No joo, sitähän tapahtuu. Voi sanoa, että esimerkiksi meistä tuomareista Haapalainen vaihtaa paria. Että Sirpa jää tättärää ja vastaavasti sitten Helena tulee tilalle, että ei muuta kuin Heleijaa vaan. Siis tehän olette ymmärtäneet aivan väärin tämän parin vaihtoehtoja. No ei olla. Jopa niin paljon, että minäkin keksin, mitä minä teen, niin minäkin sitten vaihdoin toista paria, nimittäin sukkien lisäksi myöskin lempparia. Ensin siellä oli kuule lempparina Anssi. Anssi Heikkilä ja tärisevät nännit. Ja sitten sen jälkeen tuli Sean Samba. Se oli, kuulkaa, raikas ralli, mutta nyt sitten lemppari niin vaihtui kyllä, niin istui siinä vieressä. Siis minä vai? No ei meitä ole, kun me kaksi täällä studiossa. Jorma, tämä on upea kunnia. No, kiitos. Ja täällä on kamerakin. Tallentaa. Luoja, kiitos. Minä sanon 10. Täyttä törinää tuo Frans-poika. Kiitos, Jorma. Joo, ei mitään. Me kirjoitan tämän ylös, eli täyttä törinää. Täyttä törinää olet ja laita sinne. Törinää. Miksi sä kirjoitit siihen tämän Royal suklaa? No niin, kauppalista aloit kirjoittaa. No joo. Hei, mennään neloseen, nimittäin Teemu Selänteen uusi aluevaltaus. Sitä voidaan ottaa vaikka Iltalehdessä. Tämä on tässä pienellä otsikolla, mutta sieltä on ollut isompia otsikoita. Teemu Selänne perusti leipomon. Joo, uutta aluevaltausta ja perheensä kanssa perusti nyt sitten Kalifornian leipomon The Bakery by Selänne. Se on totta. Siinä on se E-korva. Niin, se on kanssa, niin kuin me kanssa mietin, miten se niin kuin menee. Mutta sitten Bakery. Täytyy kysyä Teemulta, miten se lausutaan, ja sitä varten meillä on täällä paikalla Teemu Selänne. Huikea, kiitos kutsusta. Teemu, miksi juuri leipomo? No mä saan idean siitä, että rupesin miettimään, että siis leipomo on hyvä juttu. Mm-hmm. Että voi sanoa, että Sirpalla on ollut jo niin kuin 4 kertaa pulla uunissa, niin nyt se voisi laittaa 5 kerran. Nyt tosin voisin lopulla, että sitten juttu nimittäin Kimmo Timosen kanssa, molemmat tykätään Kimmoista, niin tuli tämmöinen idea mieleen. Just. Minkälaisella porukalla te pyörjätte tätä leipomoa? Niin se on minä ja sitten on Sirpa ja Jarkko Ruutu. Mä olen siinä kassalla ja sitten siellä on Sirpa ja Jarkko, jotka leipoo. Wow, siis Sirpa ja Jarkko Ruutu leipoo. Kyllä. Sirpa leipoo siellä ihan perinteisesti niin kuin pullaa ja Jarkko on sitten kova leipoo turpa. Joo, se leipoo ja niin kaukalossa, mutta onneksi se on muovia leipona. Se on kova jätkä, Jarkko Ruutu. Kiitos Teemu Selänne. Kiitos. Ei muuta kuin Kaliforniaan hakemaan pullaa. Tällainen siinä leipuussa. Mitä se lausit? Penteri. Oletko laivalla tietää, mikä on penteri? Se on se allakkeras. Mä en enää yhtään tiedä, mistä puhutaan. En mäkään tiedä, mutta petting. Onko se kuin petting? Se on sama kuin petting. Voi leipoa, pakeo leipoa. No niin, kiitos Teemu. Oliko sulla itse asiassa tässä taksi odottaa? Kaikki muu taksi on yksityiskone. Se on limussiini ja sitten on yksityiskone. Kaikki muutkin voi tulla yksityiskoneella mulla. Siis mä lupaan tarjota kahvit. Pikkaset kahvit. Pikkaset kahvit, se taittuu aika kivasti ihan toisessa. Se mulla on hyvä juttu. Mä oon huumoristi. Sä oot todella huumoristi. Mä oon huumoristi. Pitäisikö me ottaa studioon seuraavaan humoristiin? Joo, mutta mä en ole mikään Teemun alle, vaan mä voisin tosi, mä oon todellakin humorista. Joo, mikä se me otetaan seuraavaksi? No kuule,
Jatketaanko urheilussa, mutta vaihdetaan vähän kulmaa. Vaihdetaan vähän kulmaa leipomosta. Nimittäin Veikkausliiga huipentuu nyt. Joo, kyllä. HJK Kups matchi on tulossa. Niin, tässähän on, tässähän on nyt sitten maajoukkuetauko ensin ja sitten on vasta HJK Kups, eli sinne on aikaa vielä 1,5 viikkoa itse tähän matsiin. Mutta jännä tilanne, koska siis Kups voittamalla 3-0 niin onkin mestari ja vielä on homma auki, koska VPS voitti 3-2 vikassa pelissä sitten, tai viime pelissä sitten HJK on mielenkiintoista. Kyllä, sukelletaan nyt syvään päätyy ja otetaan HJK:n kautta kommentoimaan legendaarinen maajoukkuekapteeni, kuningas, myös entinen HJK-kapteeni Jari Littmanen. Tervetuloa. Veikkausliigasta. Mitä mieltä sä oot HJK:sta? No joo, HJK on eri kuin HPK. Ja tietenkin kiva olla täällä ja sitten on eri asia. HJK on eri kuin HPY, HJK on eri kuin BMW, HPK on eri kuin vaikka aikana oli GS-puhelimet, eli on eri asia. Mutta mun mielestä on hienoa että ihan muina kuninkaina voi sanoa, että hienoa, että tämä koko kausi huipeutetaan yhteen matchiin, joka on HJK Kups matchi. Mulla on erittäiset odotukset, etenkin HJK on kreikkalaisvahvistukselle, eli Kanelipullalle, eli Kanilo Poulukselle. Totta kai toivon, että Kups ei tee omaa maalia, koska silloin kävisi niin, että Kups joutuisi vaihtaa nime. Miten niin? No jos Kups tekisi oman maalin, niin sitä se nimi olisi Hups. Niin, tämä on totta. Me jäädään mielenkiinnolla odottamaan kaikki jalkapalloystävät. Kiitos Jari Littmanen. Joo, kiitos. Jari, kiitämme. Ja sitten meillä on kahden kärki jäljellä. Elämäni biisi on erittäin katsottu ohjelma. Itse asiassa tällä hetkellä TTK Elämäni biisi, ne on ne katsotuimmat telkkariohjelmat vähän niin kuin vuoroviikoin. Siellä Stefan Lindfors, kyllä. Tarja Halonen. Sitten se oli Eeva Kontu, Atso Almilla ja Salla Nazarenko. Just näin. Tällä viisikolla, mutta nimenomaan näin, että Stefan ja Tarja Halonen, etenkin Stefan varasti se on. Joo, Stefanilla oli pikkusen haasteita pysyä paikallaan ja hän tiettävästi joutui myös paljon tsemppaamaan. Siis nyt mun täytyy olla sanottava sulle, siis Frans, mä en millään tavalla pysty, niin kuin, siis tää on aivan perspitä. Älä keskeytä, kun mä keskityn tässä, siis älä puhu nyt päälle, siis sä keskityt ajatus, mitä sä olit sanomassa mulle? Niin, siis tästä kiroilusta. Kiroilusta! Niin sä pyydät mua olemaan taas kiroilemat. Voi helvetti, niin. Mä sanon tyyllekin. Se on saatana helppo olla kiroilemat. Sanot vaan mulle, katso tällä kiroilin, niin mä helvetti kiroilin näin yhtään sanaa. Hyvä, no niin. Mut siis mä sanon näin, että kun tää helvetin porukka näissä kaikissa lehdissä rupes sanoa, että helvetti mä jollain tavalla on jossain lootusasennossa. Joo. Mä voin sanoa, että perkele, mä en tiedä siis lootuksesta muuta, että kun mä käyn paskalla, niin silloin mä pyyhin lootuksella mun perseen. Ja sen jälkeen, kun me ruvetaan, että asennosta mulle tulee, siis ainoa asia, mikä mulle asennosta tulee mieleen, niin on siis puhtaasti se, että mun suunnittelema dildo toimii jokaisessa asennossa. Mutta sillä ei ole mitään tekemistä luottusasennon kanssa. Tämä mulle tulee mieleen. Ennen kuin lähdet, niin kerro vielä, että minkä takia sä pitelit sun päätä koko ajan siinä Elämäni biisin lähetys? Tarkoitat just tälle. Niin. Aina silloin, kun mulla on semmoinen tunne, että mulla on niin kova vauhti päällä, että mulla saattaa niin kuin irrota pää paikaltaan. Niin mä ajattelin, että eihän se nyt koko perheen ohjelmassa yhtäkkiä, kun se tippuisi mun pää, niin mä pidin sit kiinni. Otetaan, ennen kuin lähdet, niin otetaan vielä loppuun ihan yksi semmoinen niin kuin ihmiskoe. Voidaanko tehdä, että pystytkö sä sanomaan niin kuin yhtään lausetta ilman, että sä kiroilet? No totta vitus! No niin, kiitos Stefan. Ja hetkinen. Mitä helvettiä? Onko siellä Tarja Halonen sulla messissä? Täällä ollaan fansupoika, ihan hotelli. Me ollaan nyt kukaan lipitelty täällä, nyt me ollaan vesilinjalla tuon, mutta me ollaan nyt kohta ollaan viikkokuuden biletetty jo yhdessä Stefunka. Siis oletteko te ollut koko viikon yhdessä? Ollaan. Me on ollut aivan ihan niin kuin, ja me ollaan oltu Pataajassa saamassa karaokea, ja me ollaan tehty vaikka mitä hurimuksi juttuja. Oletko Tarja ehtinyt yhtään lukea otsikoita? Olen ehtinyt lukea otsikoita. Siellä oli tämmöinen joku otsikko, jossa kerrottiin, että mä kerroin seksivitsi.
No kuule joo, Tarja Halonen intoutui tanssiin ja seksivitsiin elämäni biisiohjelmassa, näin on Ilta-Sanomat. Joo, mutta voi kertoa, että vähän ainoa asia, mikä ei harvittaa, on se, että mulla olisi ollut toinenkin seksivitsi. Aha. Tiedätkö sä, että se, täällä, mä kerroin sen sulle. Joo. Tää mun piti sen sanoa, mutta jäi jotenkin sanomatta. Että mikä, tai näin, mistä voi tietää, että maailman paras muurari on nainen? No? No siitä, että kun nainen ottaa kivet käteen, niin piippu on pystyssä. Eikö se ollut hyvä? Tämä oli niin hyvä vitsi, kun mä Penan kanssa käytetään läpi. Mä Penan naurataan ja monta päivää. Stefan ei ole vieläkään ymmärtänyt, mutta se on ollut jotenkin. Tämä on aivan ihana. Kiitos, Tarja. Mihin sinä tästä suuntaat? En mä tiedä, kun huomaa, että mä oon aivan ekstää. Siis mä oon ekstää, kun mä oon täällä sanoa Stefanikaan ja sun kanssa, kun mä oon kaikki täällä. Ja kyllä mä sanon näin, että mä odotan vain sitä, että Hakaniemen torille tulee se kuusi pystyy, tiettikö? Voi jättää Penan nukkumaan sinne alle, niin se, kato, se nukkuu siellä hyvin, se on ulkoilmassa, niin sitten sielläkin voidaan pitää kunnon biveitä. Ymmärrän, kiitos. Kiitos Tarja, ja nähdään taas sitten, kun aika on oikein. Epäilemättä, mä oon ihan varma, että nähdään. Meillä on top 1 uutinen tältä viikolta meidän mielestämme, ja sehän oli tämä Petteri Orpon selfie, joka tapahtui Espanjassa. Kyllä, espanjalaislehdistö nyt sitten arvosteli tällä viikolla meidän pääministeriä ja hänen käytöstään. Ja, Petteri Orpo pyysi siis Espanjan pääministeriä ottamaan hänestä kuvan, eikö vaan? Kyllä, eli siinä oli sitten, näin itse asiassa videonkin, missä siis Petteri Orpo antaa oman kännykkänsä Sancheseksi, niin on pääministeri Sanchez sille, ja hän on vähän hämmentynyt, että aha, okei, ja sitten kääntää näin ja ottaa sitten Petteri Orposta ja Petteri Orpon vaimosta Niinasta yhteiskuvan. Ja sitten sen jälkeen antaa kännykän takaisin Petterille, ja Petteri nappaa kännykästä, ja tulkaa sitten kuvaa näin, kam kam, ei varmaan puhunut suomea, voi olla, kam kam, picture, picture, ja Petterillä on hyvä toi englanniksi. Niin sitten tulivat hänen taakse, sitten ajettiin, smilettiin, otettiin kuva. Vähän yhteiskuva. Tämä on tavallaan myös vähän huvittavaa, että kuinka paljon Sanna Marin otti erinäköisiä selfie-juttuja, ja siitä ei tullut tämmöisiä otsikoita, mutta nyt kun Petteri ottaa, niin saatiin heti hyvä otsikko. Kyllä. Mielenkiintoista, että miten niihin suhtaudutaan, mutta silti oliko tämä nyt sitten niin kuin hyvien tapojen mukaista, kun tämmöisessä kättelytilanteessa yhtäkkiä pyritään toisen maan pääministeri ottamaan hänestä kuva tai näin. Niin, oliko tämä tahditonta, se on se kysymys, mitä espanjalaismedia on nyt esittänyt. Mm. Ja ehkä paras henkilö vastaamaan tähän kysymykseen on mun mielestä pitkästä aikaa kivekova kolumnisti Matti Esko Hytönen. Tervetuloa. Kiitos, Frans. Mukava olla täällä. Myös sä, Matti Esko, huomasit Orpon käytöksen. Mitä sä oot siitä mieltä? Minä henkilökohtaisesti mietin ja olen sitä mieltä, että Petteri Orpolta puuttui tilanteessa pelisilmä, tai sitten hän suorastaan istui tuon pelisilmän päällä. Okei, sä oot siis selkeästi espanjalaismedian kanssa samaa mieltä. Olen. Mä haluaisin muuten kysyä, nyt kun siinä oot, Matti Esko, että mikä on syynä tuohon sun niin kuin persoonallisen muikeaan katseeseen? Aikanaan jo 15 vuotta sitten kirjoitin ilkeän kolumnin Stasi-kuulusteluista ja suposta, koska porukka on pieniä sanaileviä. Voin kertoa, että silloin sain supon perääni. Aina, mutta siitä muikea elämä. Kiitos Matti Esko Hytönen. Olipa virkistävää nähdä sinut pitkästä aikaa. Niinpä, kerkesin jo täyttämään 80, mutta olen hyvässä iskussa. Frans, kohta painitään. Eikä. Lopetetaan sitten tämä jakso hyvin äkkiä. Messä Matti Esko vaikka tuohon. Minä menen odottamaan ja palauttamaan lihaksiani. Taisin revähtää, kun otin sinua äsken niin julmetun kovaa niin siinä monille käy. Kaulasta kiinni. Mä tiedän. Koska käytän aina täyttä forcea. Minä menen. Kiitos Matti Esko. Ja hei. Aikamoista haamo. Kavalkaadia on ollut tänään täällä meillä vieraan. Harva niin kuin ajankohtaisohjelma saa näin kovaa vieraskattausta. Niinpä. Ja tämä meni vielä niin kuin sinne päin, miten suunniteltiin, mutta ihan hyvin. Tästä tuli vähän erilainen ja haamotykitys jatkuu heti lauantaina. Niin jatkuukin muuten. Nimittäin nyt puhut
Jarkko Tammisen maailmasta MTV:llä ja tuota katsomossa ja Siimorella, missä ikinä sitä voikaan katsoa. Mm. Mutta joo, silloin nimittäin nyt on luvassa siellä sitten uutisjakso, mikä oli hienoa. Päästiin 10 uutisten studioon ja periaatteessa oli vapaat kädet tehdä mitä vaan. Joo. Erilaisia inserttejä, uutisia, hahmoina siellä on presidenttejä, on Niinistö, Halosta, Trumpia, Bidenia, presidentti kahvikin maistuu meidän hiihtokuningattarellemme Kerttu Niskaselle, Olli Jokinen pääsee ensimmäistä kertaa ääneen. Paljon tapahtumia. Ja mikä hienota, kyllä pakko sanoa, Mika Tommola, eli kymppiuutisten loppukevennyskaveri, niin Mika Tommolaa myöskin sitten, häntä heitetään siellä pitkin jaksoa erinäköisiin mielenkiintoisiin tilanteisiin. Loistavaa. Hei, ja toinen hieno juttu lähestyy, kiertue. Jarkko Tammisen show. Kyllä, Jarkko Tammisen show kiertue jatkuu 27. päivä 10., joka on muuten samainen päivämäärä, jolloin jatkuu myös tämä kymppiluokka, koska nyt pidetään pientä syyspaussia tässä, syyslomapaussia. Mutta joo, 27. silloin sitten live-showta tarjolla tuolla Hyvinkäällä, ja siitä sitten kiertue jatkuu aina 9. joulukuuta saakka. Jolloin kiertue päättyy Hämeenlinnaan. Tässä välissä kierretään siis yhteensä 11 kaupunkia. Tervetuloa mukaan katsomaan Jarkko Tammisen showta. Kyllä. Tanssitähtien kanssa tanssijat, livebändi, ynnä muuta sitten tuossa mukana. En pelkästään minä. Mahtavaa. Ja me nähdään sitten myös seuraava kerran 27. Se on se 27. päivä, just ennen kuin kiertue alkaa, niin samaisena aamuna saadaan niin sanotusti tämä tulille, ja sitten siitä sitten ei muuta kuin eteenpäin ja kohti live-yleisöä. Näin on. Siihen asti. Moi moi. Ciao, moro.